Hyvä, kiitoksia kutsusta päästä esittelemään meidän aika mullistavaa suurtapahtumaa tässä helmikuussa. Varmaan tähän ajankohtaan kaikki saattaa hieman kummastella, vaikka näitä tietysti suuria tapahtumia on ympäri maailman järjestetty, tosin ilman yleisöä, mutta niin kuin kaikki varmasti tietää, mutta meille tämä mahdollisuus tuli tuossa viime vuoden puolella, kun me luotiin tänne sellainen treenikupla kansainvälisille ja kansallisille joukkueille ja todettiin että täällä paikallisten viranomaisten ja kaikkien tahojen osalta, että se toimi hyvin ja meille tuli mahdollisuus marraskuun lopussa nämä tieto siitä, että meille myönnettiin kisat niin marraskuun lopussa. Ja siitä sitten seuraavassa ja mitä silloin tapahtui, niin hieman enemmän. Mä toimin täällä Vuokattisportissa myyntijohtajana ja talviurheilun kehittäjänä ja mun lähivuosien tausta tulee tuolta nimenomaan suurtapahtumien puolelta ampumahiidon maailmankapin tapahtumista Kontiolahdelta ja siellä tämä televisiointi ja sen dynamiikka sinänsä niin kun on tullut hyvinkin tutuksi tässä viimeisinä vuosina ja ampumahiitto on suosittu laji ja se televisioidaan kymmenille miljoonille katsojille joka kerta kun maailmankap pidetään. Siinä lyhyesti taustaa. Ja sitten mä näytän hieman teille, että mistä mä täältä soittelen. Täällä on aurinkoinen mahtava keli Vuokatissa. Tässä tulee hieman kesäkuvaa meidän fasiliteeteista ja tästä urheiluopiston ympäristöstä. Eli Vuokattisport on urheiluopistoalue ja me palvellaan lähinnä talviurheilulajeja, mutta toki muutkin lajit täällä meillä harjoittelee ja leireilee. Mutta näitä olosuhteita me nimenomaan kehitetään ja niiden lajien ympärille muodostuvia tapahtumia. Ja meillä maailman parhaat urheilijat, niin kuin tässä Iivo ja Risto-Matti Hakola vilahti tässä videossa. Tosiaan 88 vuorokautta ennen kisojen alkua tuli meille tieto, että kisat järjestetään Vuokatissa, jos pystytte ne ottamaan. Ja tämä on aika äärettömän niin kuin lyhyt aika reagoida mihinkään tämän tasoiseen tapahtumaan, jossa on 38 maata ja tuossa hieman lukuja 439 urheilijaa, 270 joukkueen jäsentä muita ja niin edelleen. Että aikamoinen haaste meille tämä tuossa vaiheessa oli, mutta tällaisina aikoina toki niin kuin pitää tarkkaan miettiä, että mitä pystytään toteuttamaan ja hieman sitä alustinkin, että mitkä taustat meillä siihen päätökseen vaikutti. Ja ihan laajasta yhteistyöstä eri oppilaitosten ja sidosryhmien kanssa puhutaan. Ja se, millä me turvataan nimenomaan tämä meidän, mihin tämä kupla perustuu, että me ollaan tehty valtavan määrä noita koronatestejä täällä, tai covid-testejä täällä meidän alueella. Aina kun joukkueet saapuu, niin he kulkevat tämmöisen seulan läpi ja kun he lähtevät täältä pois, niin sama juttu. Ja sitä kautta me on pystytty järjestämään ja toimimaan turvallisesti täällä meidän alueella. Ja sitten nämä kisat striimattiin. Tosiaan niin kuin tässä vielä tarkemmin myöhemmin esitellään, että miten ne striimattiin, mutta todella iso massa me saatiin kokoon tässä. Nuorten MM-kisat ei ole kiinnostanut kyllä ihan suoraan sanottuna tähän mennessä näin paljon, mitä se nyt tässä tänä vuonna teki. Eli tietysti urheilun tarjonnan vähäisyys varmaan tähän yhtenä osana vaikutti, mutta myös tämä mahdollisuus, että me pystyttiin se kuitenkin jakamaan laadukkaasti maailmalle. Ja oli siellä eksoottisiakin maita, mistä on sitten niin kuin kisoja haluttu katsoa, mutta aikamoinen kattaus me siitä saatiin aikaiseksi. Pohjoismaat oli tietenkin ensisijainen oletus, että Norja, Ruotsi ja Suomi on kiinnostuneita ja sinne halutaan nuorten urheilijoiden koitoksia näyttää. Mutta se mikä yllätti oli tietysti, totta kai Venäjällä on paljon asukkaita ja nimenomaan talviurheilusta kiinnostunutta väestöä, mutta tämä meni ihan yli meidän odotusten tämä katsojamäärä, mikä siellä tavoitettiin. Ja se on hieno juttu. Sinänsä niin kuin
alustuksena tähän, että totta kai striimausta on toteutettu jo pitkään eri muodoissa ja tapahtumissa. Yleensä kuitenkin niin kuin tällaisen talviurheilun ja ulkoilmaurheilun niin kuin televisioinnista puhuttaessa puhutaan aika isoista kustannuksista. Ja se vaatii jo ihan, koska puhutaan, että tai sanotaan, että joka tapauksessa aika isolla alueella toimitaan yleensä. Ja silloin täytyy aika paljon myös rakentaa. Ja tuossa niin kuin kansainväliset yhteydet on yksi osa, että nyt kun yhteydet toimii 5G:n kautta, niin yleensä ne lähetetään satelliitilla ja satelliittiyhteyksien kautta, ja niissä on aina pikkusen erilaiset kulut ynnä muut kustannukset. Ja se vaatii yleensä tosi paljon henkilökuntaa, kaikki miehitetyt kamerat ja rakentamishenkilökunta. Ja yleensä niin kuin meilläkin viikon mittainen kisa, niin se vaatii aika paljon valmistelua, ja ettei sitten kesken kisojen tarvitse tehdä isoja muutoksia. Paljon yleensä tarvitaan henkilökunnalle tilaa selostukselle ynnä muille majoitus- ja ylläpitokuluille. Puhutaan kymmenistä ihmistä yleensä, kun vaikka perustuotanto toteutettaisiin niin kuin urheilutapahtumissa, kun puhutaan ulkoilmatapahtumista. Ja me otettiin vasta ensimmäinen kontakti Elisan aloitteesta noin pari kuukautta ennen kisoja. Ja se oli ennen joulua, mikä nyt tietää, että se ei välttämättä paras mahdollinen aika ole heti lähteä viemään asioita eteenpäin, joulu- ja uuden vuoden aika. Mutta se perustui siihen, että meillä on Vuokatissa todella hyvä 5G-verkko kattavuus tällä alueella, ja missä kilpaillaan, ja sitä kautta uskallettiin kuitenkin lähteä keskustelemaan asiasta. Sitten kohta näette tuon Kepit Systemsin videon, missä hyvin havainnollistetaan sen takia kohta. Se kertoo varmaan hieman enemmän kuin minun sanomiset, niin näkee hieman, että miten se, mihin kaikkeen se perustuu, ja sitten hieman täydennän sitä myöhemmin. Mutta kaikki lähtee ihan yksinkertaisista toimenpiteistä, kamerapaikkojen suunnittelusta, kun tiedetään, missä radoilla hiihdetään ja niin edelleen. Ja sitten nämä kansainväliset sopimukset on tietysti tärkeitä, jos halutaan, että se näkyy jossain muuallakin kuin meidän omissa kanavissa tai Suomen sisällä tai muuten. Että tuommoinen aikataulu niin kuin neuvottelulle on aika todella haastava, kun puhuttiin vielä, että meidän tapahtuma sijoittuu keskelle alppihiihdon ja ampumahiihdon maailmanmestaruuskisoja, niin sieltä ei ihan hirveän helpolla löydy tilaa, että missä kohtaa se sitten näytetään siellä. Olisiko tässä vaiheessa mahdollista saada se Kepitin video pyörimään? In 2021, 5G networks are widely operational, and all major broadcasting companies have begun exploring the emerging opportunities this new technology brings to the table. Big productions require large budgets. Traditionally, individual camera signals are transmitted to a local broadcasting unit using cable. 5G makes it possible to produce and direct a broadcast remotely. Individual signals go to a remote hub via 5G network, and the final broadcast is assembled there. This way, the labor hours and gear requirements decrease dramatically. It's possible to reduce broadcasting costs by as much as even 70%. Naturally, this means that smaller events can be broadcasted, and larger organizers save a lot of money. Kepit Systems is the only provider with a battle-tested turnkey solution for large multi-camera broadcasts over 5G network. We are a part of ELISA, the global 5G trailblazer with the largest 5G network in Finland. Our cloud-based MCR controls large amounts of signals regardless of the sending unit. Broadcasts can be produced with traditional TV cameras or even with 5G mobile phones. FIS Nordic Junior World Ski Championships was a pioneer utilizing 5G for a large-scale broadcast in early 2021. Kepit Systems and ELISA co-produced over 20 hours of live broadcast during 6 days of competition. The event was covered using 18 cameras, a mix of traditional ones and 5G phone units. The feed, utilizing ELISA 5G network, was distributed internationally to Sweden, Norway, Finland, and Russia for both online and linear TV service providers.
over 14 million people viewed the broadcast without a single glitch. When you need to utilize 5G in your future broadcasts, choose Kepit Systems. We are Finland's biggest streaming service provider, for a good reason. Näin. Siinä hieman kuvia ja englanniksi selitystä, että mitä kaikkea tämä tuotanto sinällään sisälsi. Ei mennä hirveän syvälle siihen, mutta käydään lyhyesti läpi, että miten tämä meidän case eteni aika nopealla aikataululla, niin kuin todettiin jo. Tässä on ihan itse allekirjoittaneen omaa käsialaa, että totta kai suunnittelua voi tehdä tyylikkäästi ja hienosti, mutta joskus joutuu myös tekemään vaan tehokkaasti. Ja että jostakin aina se on lähettävä tuotantoyhtiön ja ohjaajan kanssa suunnittelemaan, että miten tämä homma hoidetaan kotiin. Ja ihan simppelillä pohjallakin voidaan edetä ja lopputulos voi olla laadukas. Ja tässä vähän samaa kategoriaa, että me tehtiin kyllä sitten ihan koekilpailu sitten viikko ennen tapahtumaa. Meillä sattumalta oli katsastukset täällä. 5G-verkot oli tärkeitä tietenkin tsekata, että vaikka tiedetään, että täällä on sellainen se hyvällä tasolla, niin totta kai niin kuin tässä heti kuvasta näkyy, että punaisella alueella olevat reitit on kokonaan poissuljettuja, eli heti olennaisesti vaikuttaa meidän suunnitteluun, mutta sitten loppujen lopuksi todettiin, että nämä kaikki muut alueet riitti erinomaisesti ja niillä yhteydet toimii loistavasti. Tosiaan aina on järkevää tehdä jonkunnäköinen testi, että ei ihan kylmiltään lähdetä tuotantoa tekemään ja H-hetkeen. Että totta kai tässä oli vielä tosi paljon muuttujia. Ihan puhutaan, kun kamerakännyköistä puhutaan, että reitin varrelle niitä laitellaan ja meillä oli 25 astetta pakkasta jopa valmisteluaikana ja itse asiassa kisojen aikanakin lähelle 20 astetta huiteli lämpömittari, niin kyllä siinä monta kysymysmerkkiä tietysti meillä oli ja tietyt riskitkin tiedossa, mitä se voi kalustolle aiheuttaa, mutta hyvin meni ja onneksi tuli myös testattua niitä ennen sitä kisaa. Tulospalvelu ja TV-grafiikat on katsojille tärkeitä asioita. Niissä on aika paljon kuitenkin hommaa ja me tehtiin se päätös, että se tehdään itse ja siinä tiettyjä asioita tietysti sitten saattaa aina yllättäen tulla vastaan. Ja sitten tietenkin, että tapahtumaa rahoitetaan monin eri tavoin, mutta jos lähetykset lähtee maailmalle, niin totta kai olisi hyvä, että sinne myös TV-kumppanuuksia saatais tehdä ja sitten mahdollistaa ne, niin, eli aika mittava rakentaminen kuitenkin siinä on järjestäjälle, urheilutapahtuman järjestäjälle, kun niitä lähdetään tyhjästä tuonne metsään rakentamaan keskellä talvea, niin tarkoittaa lähinnä niitä, että missä se näkyvyyspaikat siellä metsässä näkyy. Ja joitakin mainoksia noissa videopätkissäkin tuli. Ja täysin etänä tehtiin oikeastaan tämä suunnittelu yhtä testikisaa lukuun ottamatta. Ohjaus toteutettiin Turusta ja selostus. Ei vaatinut mitään matkustamista ja jokainen pystyy etänä sen tällä systeemillä tekemään. Eli paikan päällä oli vain oikeastaan kaksi tuotannosta vastaavaa henkilöä ja kolme kamerakuvaajaa ja sitten paikallisia opiskelijoita Kajaanin ammattikorkeakoulusta, jotka toimi sitten siellä kamerakännykköjen operaattoreina tilanteen mukaan ja tarpeen mukaan. Eli kolme kamerakuvaajaa TV-kameroiden takana ja 15 kamerakännykkää mettässä, joita sitten liikuteltiin tarpeen mukaan, jos niin paljon kuin opiskelijoita käytettävissä oli. Ja kaikki lähti maailmalle tietysti puhtaana signaalina, eli tämä on tietenkin tärkeää, kun lähdetään kansainvälisille TV-yhtiöille myymään tätä tuotantoa. Meidän niin kuin Vuokattisportin eli asiakkaan näkökulmasta ja hyötyjä tässä ja hienoja asioita oli tämä lyhytkestoinen rakentamisvaihe, että ikinä en ole nähnyt noin nopeata TV-tuotannon siis rakentamista ja asentamista, mitä täällä tapahtuu ihan tämän mullistavan teknologian ja kaluston ansiosta. Ei yhtäkään kaapelia vedetty mettään eikä tarvinnut kaivaa alituksia
latujen ja useiden latujen alta, vaan kaikki toimii langattomasti. Sitten tämmöinen pieni tiimi, kun on täällä tuotannossa, niin ei ole mitään isoja majoitusvarauksia tarvitse tehdä eikä laittaa yhteen porukkaa, vaan ihan tämän vallitsevan tilanteen johdostakin myös nämä asiat on tosi tärkeitä järjestäjälle, että pieni porukka ja pystytään sijoittamaan majoituksiin ynnä muihin todella kätevästi, jolloin ei myös aiheudu mitään suurten TV-keskusten tai mediakeskusten tarvetta tuonne alueelle, vaan kaikki pystytään tekemään etänä tai langattomasti. Sitten kyllä täytyy sanoa Elisan ja Kepitin osalta, niin on kyllä todella ennakkoluuloton asenne, että tällaiseen lähdettiin näin nopeassa aikataulussa ja rohkeutta tällainen vaatii. Mutta siinä on tietysti ihan järjestäjän näkökulmastakin voin sanoa, että se on tärkeä asia meille, koska että jos siinä pienikin epäilys on, että onnistuukohan tämä sittenkään, niin kyllä se aika iso kynnys meille on niin kuin lähteä liikkeelle tämmöiseen projektiin. Kustannukset oli aika minimaaliset verrattuna siihen, mitä tuntuu, että nämä maksaa ihan ostopalveluna, niin puhutaan kymmenistä tuhansista euroista joka tapauksessa, vaikka kuinka pienellä budjetilla tai pienellä tuotannolla lähdettäisiin liikkeelle. Sitten tämä siis KV-näkyvyys ja sen signaalin jakaminen kansainvälisesti, kuinka helppoa se on ja niin edelleen, niin tämä oli meille ihan loistava case. Ei tuommoista näkyvyyttä saa millään ihan tuosta noin vaan kisat järjestämällä. Sitten meillä oli ihan teknisestikin niin kuin järkevä, no jokainen kamera pystytään poimimaan erikseen. Eli ihan sitä kilpailun niin kuin kuvausta varten tietenkin jälkeenpäin voi tarkastella yksittäisiä kameroita, mutta tuomaristokin joutuu useaseen otteeseen käyttämään tätä, että tuossa oli aika dramaattisiakin tilanteita loppusuoralla ja viimeisissä kaarteissa, jossa tuli ihan ratkaisuja ja ne johti toimenpiteisiin, eli ihan kisan kulkua pystytään sekunti tai kymmenys kymmenykseltä kelaamaan, niin se on aika merkittävä asia tuossa heti niin kuin reaaliaikaisesti. Ja sitten laadukas kuva täytyy sanoa se, että niin kuin esimerkiksi Venäjän televisio, niin joka ilmoitti sieltä, että he testaa tätä ensin ihan striiminä, mutta ilmoittivat jo ensimmäisen kisan aikana, että he aikoo näyttää tämän televisiosta huomenna, että tämä on todella laadukas tämä kuva ja hieno juttu. Tässä on kuvia ihan siitä konkreettisesta tuotantokalustosta. Siinä näette kamerakännykät ja niihin on liitetty varaakku ja siellä jalustoineen. Siellä kylmä oli niin kuin tuosta toisesta kuvasta ainakin näkee, että vähän kuuraa on siinä jalustan pinnassa. Ja vara-akku varmaan kiinnostaa, että miten voi akku kestää miinus 20 asteen pakkasessa kamerassa. Niin tämä oli itse asiassa ihan sopiva lämpötila. Että se varmaan, mikä kesätuotannossa tulee vastaan, niin noi kuumenee aika lailla noi kamerat. Että tässä on varmaan hyvä tuotekehitysmalli, mutta tai suunnitelma jatkoa, mutta tällaiselta ne käytännössä näytti. Hyvin yksinkertainen asettelu. Ja tässä on vielä lähempää kuva. Tämä on itse asiassa meidän mäkihyppyristä siitä keskeltä kisa-aluetta, josta saatiin kaunista talvikuvaa Vuokatista ja hyvää tietenkin täytekuvaa sinne niin kuin tuloslistojen ja hidastusten joukkoon. Yes. Ja tässä tuomarineuvosto tarkastelee tilannetta, että mitä siellä juuri äsken tapahtui ja johtaako toimenpiteisiin. Eli ihan huippu reaaliaikainen mahdollisuus. No, haasteita aina, mitä miettii jatkon tai ylipäänsä sen toteutuksen kannalta, niin riski kaluston toimivuudesta on aina olemassa, yhteyksien toimimisesta. Mutta kyllä tämä valo aika lailla uskoo tähän kyllä tulevaisuuteen, että näin, jos tämä näin helposti menee ja sujuvasti, niin ehdottomasti jatkoon. Ja yhteydet tällä alueella toimii. Toi saattaa tietysti rajoittaa tietyillä alueilla, jos keskellä mettää hiihdetään tuolla paikkakunnalla X, niin totta kai noin tietysti ehdoton edellytys ensin, että yhteydet on kunnossa. Ja sitten kun lähdetään tekemään tuotantoa, niin tuo visuaalinen ilme
on aika tärkeää, että miltä ne kisat näyttää. Itse tämä kokemus tietysti siihen tuolta isommista tapahtumista vielä niin antaa sen tuen, että vaikka kuinka hyvin teki sitä tuon tuotannon, mutta se hiihtokisa käydään keskellä peltoa, jossa ei ole mitään muuta kuin lumihankea ja puita, niin ei se näytä miltään. Että siihen me panostettiin näinkin lyhyellä ajalla kylläkin, mutta se myös kantaa hedelmää, kun katsoo niitä kisoja vielä näin jälkeenkin päin, ja jokainen niitä voi vielä käydä kyllä ihan tsekkaamassa tuota striimistä. Ja tulospalvelugraafinen toteutus on ainakin meillä niin kuin tulevaisuuden jatkokehityksessä, että se ei ihan mennyt nappiin, mutta toisaalta kaikkea ei voi saada yhdellä kertaa, ja tiedetään, että miten noi saadaan jatkossa paremmin. Ja yhteistyökumppanuuksia tietysti meillä ainakin kiinnostaa jatkossa, että meillä on strategiassa tapahtumia järjestää myös tulevaisuudessa, niin totta kai kiinnostaa, että kuinka paljon me saadaan näitä kumppaneita ja näkyvyyttä tarjottua. Ja se myös johtaa ihan tämmöisiin meidän mahdollisuuksiin, mitä me ollaan mietitty välittömästi, kun tämä lähti tämä suunnittelu liikkeelle, että me järjestetään myös paljon tapahtumia täällä, ja täällä on Suomen parhaat hiihtäjät, ellei jopa siis maailman parhaat hiihtäjät, harjoittelee ympäri vuoden, ja he tekevät kaiken näköisiä pieniä omia leirikisojaan ynnä muita, että miksi me ei voitaisiin hyödyntää vaikka jatkossa sitä, koska ihmisiä kiinnostaa Suomessa, mitä nämä urheilijat tekevät, ja me tätä kautta me pystyttäisiin järjestämään ihan sellainen matalalla kynnyksellä näitä striimaustapahtumia. Et semmoinen idea meillä kyllä nyt on niin kuin aika aktiivisesti mielessä jatkon suhteen. Ja sitten mitä vaikka valmentautumiseen tai kilpailuiden seuraamiseen tulee, niin tämän tekniikan avulla pystytään myös sitten ehkä tulevaisuudessa myymään, että yksittäinen hiihtäjäkin pystyisi vaikka oman kilpailunsa seuraamaan näiden tämän teknologian avulla ja palvelun avulla, että pystyy aina striimissä näytetään parhaat, mutta sitä 10. tai 20. harvemmin niin paljon, että pystyisi näiden, jos on useita kameroita, joita voi seurata, niin myös sen oman kilpailun tsekkaamaan sieltä. Ja 5G-droneista tuli tuossa jo alustustakin äsken ennen mun esitystä, niin toi on kyllä ehdottomasti semmoinen, mitä ei nyt vielä näissä meidän kisoissa käytetty, mutta lisää sitä alueen kattavuutta kyllä aika merkittävästi. Tämmöisiä ajatuksia ja kokemuksia